Pelte, kun tässä on kauniit sanat. Niin on. Ja hienot sanat, en tiedä kenen. Mietin myös viimeinen. Sä kuulut nousuun auringon ja liityt kuutamon siltaan. Oot aamukaste, iltarusko, laulu yörintusen. Nään lentävän taivaalla tähden ja sua mä ajattelen. Pois toisien luota, jos lähden, sun luotasi lähtisi en. Sä kuulut päivän jokaisen, sä kuulut aamuun ja iltaan. Eikä niin. Oot ensimmäinen aatoksissain, mieten myös viimeinen. Tulee vähän Keino Leinon sanoja. Mä pannaan just poikki, tähän sopii. Siltä, että ei kai tosta nyt pitäis satoa koskaan saada. Saadaan. Viini köynnös täällä ylhäällä, sit viinilaikkeet on hirveesti erilaisia, mutta mitä täällä ylhäällä viljellään, mikä on vuoristossa. Niin. Tää pudottaa lehteensä talveksi. Eli kuolleen näköinen käppyrä. Olen neuvostautuja. Vuodenvaihteessa neulasia levitellään esimerkiksi viinipelloille. Neulasten avulla peltojen happamuus saadaan oikealle tasolle. Niitä käytetään navetoissa, lehkin vesipiste. Ja kun ollaan ylhäällä vuorilla, niin hanastuleva vesi on täysin juomakelpoista. Jos ei ole, niin siellä on isot kyltit, sanotaan sitä vettä. Ja sitten on tulosta. Ja ei niitä yhtään huvittanut tällainen kommentti. Tosi kiukkasta väkeä. Oikein hernerokka suun. Just vielä pahemmin kuin tämä oli tiistaina. Ja sitten kun me tullaan kansallispuiston portion risteyksessä, kun sormi olisi napsauttanut pilvettiä taakse. Kylmä oli sitten, kun siellä tuuli. Pisteasema on, mutta siitä eteenpäin ei enää tuulu. Niin sittenhän oliko liskot siellä. Kaikki suomalaiset otti aurinkoa. Joo. Ja me ollaan ylhäällä. Niin hirveen paksun näköinen pilvimassa, mä pistin kaikki pihalle, no niin nyt se aurinko sinne rantaan, puhalatte pilvet sivuun ja oli vähän uskonpuutetta ja kaikki puoltunut, mutta kun me tultiin rantaan, niin tiistai iltapäivän puolestaan päästy aurinko. Tiedä kommentti, niin voitte sen testata. Eikö ole pilvet kauniita, kun niitä katselee tätä kyläpuolelta? Ei näy tänään. Naapurisaaret. Pilvet on hirvittävän korkealla, kun meillä ei näy edes lappalma. Mutta on edessä vaan se, että täällä kamera tässä vieressä, sitten en tiedä. No Iero näkyy harvoin, mutta tosiaan aika ylhäällä on. Pilvet lappalmalla on nimittäin korkeutta 3 kilometriä, sen kyllä pitäisi tämmöisen. Sen no, mä en ole vielä toivostelua, kun se saattaa myöhemmin. Myöhemmin näyttäytyä. Sitten täällä on näitä kärähtäneitä mäntyjä tuolla vasemmalla alhaalla. Kannatella, siitä on katto romahtanut alas ja siksi on tämmöinen kattilamainen alue. No myöhemmin täällä on maisemaan muokanneet uudet tulivuoren purkaukset. Tänä päivänä korkein teide on sisäpuolella on sulaa kiviainesta, joka on ihan käsittämättömän kuumaa. Ja paine saa aikaiseksi sen, että sulakivimassa alkaa nousta ylöspäin. Ja jotta vähän paremmin ymmärrettäisiin, mistä oikein on kyse, niin otetaan pannu alkaa liedellä täristä. Tärinää tulivuorten purkauksessa vastaa maanjäristykset, jotka aina purkauksiin liittyvät. Ja kun paine kahvipannussa on riittävän suuri, niin kansi poksattaa päältä pois kahvikiehulli. Näin käy tulivuorestakin. Kun painevuoren sisällä on riittävän suuri, niin laava etsii ulospääsytien. Joko jo olemassa olevasta kraaterista tai sitten se pukkaisee. Paitsi että pohjoisreuna on eroosio syönyt, idässä, etelässä, lännessä ihan selkeät. Kattilan reunat pohja vähän alempana. Tää on vähän tämmönen pohjaan palannut kattila. Ei ole ihan, ei ole joka paikka. Paikka tasasta. Me pysäytään kohta, että päästään minun tuon teidän kuvaamaan, mennään tästä Karsian kiville. Ja kansallispuistossa kun olemme, niin varmuuden vuoksi pikaisesti kertaamme kansallispuistojen säännöt. Vaikka voisin kuvitella, että ne osalle ainakin on tutut, koska säännöt on aivan samanlaiset kaikkialla maailmassa, myöskin meillä Suomessa. Kansallispuistojen säännöistä tärkein on aina se, että kun me täältä tänään lähdemme, niin kaiken pitäisi olla niin kuin silloin, kun me tänne tulimme. Et ihan sanomattakin on selvää, että mitään roskia. Ei tietenkään luontoon heitetä. Kaikilla pysähdyspaikoilla on roskikset, roskat sinne. Tää on... Nyt
aloitetaan varmasti. Niin, joo. Sehän joku pitää olla. Aina joku pitää joko täällä päin tai täällä päin. No just joo, nyt se on tää iso varmasti talohoidos. Mut ihan hyvin olisin niillä sandaaleilla pärjännyt, niin olisi ollut vähän parempi. Vähän pitää tietää, missä se on, että sen sieltä löytää todennäköisesti. Jos tulee autoparkissa, niin me siihen viereen pysäköidään tää meidän bussi. Ja sitten teidän litutin liokkaa heti perään, siellä tulee sitten keltaiset kukat. Ja hienoin upein, se on kuningatarneidon kieli. Joo. Nyt tähän aikaan vuodesta täällä kun kuihtuneet rangat, mulla on monen ohi ajettu. Ja suippoja korkeita rankoja, jos näette, muistuttaa vähän pulloharjaa. Kuihtuneella korkeutta saattaa olla 2 metriä. Kun se kukkii, niin sillä on korkeutta voi olla yli 3 metriä. Ja upean näköinen kun kukkii. Yhdessä kasvissa on satoja pieniä punaisia kukkia. Mut se kukkii vasta toukokuussa. Hiperplino, sehän mainostaa, että siellä on paljon kanariotuotteita. Nimenomaan täältä Kanarian saarilta. Niin kyllä hunaja on ranskalaista hunaja on myynnissä. Mutta ei ole kanarihunaja ollenkaan. Ensimmäistäkään purkia. Noista pikkasista marketeista, niistä saattaa löytyä se teidän hunajaa. Ja kohta pidetään sitten pieni paussi, siis jalottelun valokuvaustauko. Mennään katsomaan Garcian kivet. Asemalta ylös on toista kilometriä, melkein 1200 metriä. Köysirataa pitkin matka on totta kai pidempi, kun eihän se pystyisi vaan rakulle vaan rinnettä myöden, että köysirataan mittaa melkein 2,5 kilometriä. Hissikabine on 2, kun toinen lähtee alhaalta, toinen lähtee samaan aikaan ylhäältä. Puolessa matkassa hissit kohtaa, hissiin mahtuu 35 matkustajaa. Ja sille ei ole aikataulua. Se matka kestää vuoden ajasta säästä riippuen 6-8 minuuttia. Ja kun se hissi pääsee ylös, tyhjennetään, täytetään ja alhaalla on tehty sama temppu. Ne lähtee samaan aikaan 10 minuutin välein. Sieltä pitäisi 2 tulla vielä alas. Mut ne ei mennyt niinku non-stoppina, koska sen ei ylös ei pääse enää muuta kuin henkilökunta. Ja ne odottelee, että saa ne ostettua sen viimeiset alas. Ja tälle talvelle hinta. Menopalulipun hinta 26 €. Et siellä myyä yhden suuntaista matkaa myöskin, paitsi nyt ei myydä, koska siellä on polku kiinni. Se polku on jäässä ja sinne ei päästä ihmisiä juupastelemaan laisikaan. Mutta sieltä pääsee siis kävelemään alas. Mihin se polku tulee, niin mä näytän sen paikan. Yli 2 kertaa koko El Hierron saaren kokoinen. Ja El Hierrolla on pinta-alaa pikkasen vajaa 304 kilometriä. Sitten siellä kelluu kiviä. Hohkakivi on kevyyttä, se kelluu meren pinnalla. Sinne ei olisi saanut mennä, mutta El Hierrolaiset jotenkin ne kävi osan kivistä hakemassa ja sitten niitä oli näytillä muun muassa Madridissa matkailumessuilla. Oli monta päivää sairaalassa. Suurin huoli ihmisillä oli taloudellinen huoli. Ne vähät lomailijat, jotka El Hierrolla talvikuukausina käyvät siellä kalastamassa tai sukeltamassa ja kun sinä talvena ei saanut kalastaa eikä sukeltaa, niin ei ollut tuloja. Se oli se iso ryhmä. Yksi ryhmä siellä kävi, iso ryhmä. 6 viikkoa vai 7 viikkoa kerran viikossa monella bussi seuraava Katariina. Niin se teki sinä talvena ennen joulua Kanarian saarten risteilyä. Ja se on niin pieni laiva, että se mahtuu edes takatamaan. Ne isot kerrostalokokoiset, mitä Santa Cruz on monta kertaa viikossa, niin ei ne mahdu pikkusaarille Ekomeralle. Eikä myöskään Regina mahtu sitten. Teoreisesti on Katariina myöskin vähän isompi. Tai niin kuin Rolavolle kysyi vuosia sitten, kun se aloitti taoja. Siellä meriveden lämpötila kylmimmillään lopputalvesta alkukeväästä. 17, voi olla 16 asteistakin. Lämpimimmillään sitten loppukesä, alkusyksy. Harvoin yli 25 asteista on täällä merivesi. Ihan tellen elinympäristö. Ja delfiinit, jotka siellä pysyvästi asustelee, ne on pullonokkadelfiinejä. Ja valaat lyhyt evä pallopäävalaita. Ja mua suuresti kiinnostaisi tietää, että kuka on keksinyt suomenkielisen nimen. Siinä on pähkinöitä ja
Leppän kehrä Pohjolassa hehkuu ani harvoin. Luonnossa niin ankarassa mitataan muin arvoin. Kuukausia kestää yö, pimeässä kansa syö. Pimeässä tehdään siellä melkein kaikki työ. Vai sorsa lentää pohjoiseen, maahan outoon sohjoiseen. Sinne juuri sinne kaipaan aina uudelleen.